No niin. Päivä 3, day 3. Kello 8:30. Hiukana havaittavissa 3 päivän poppiväsymystä. Elikkä katsoimme Happoradion loppuun. Tulin sähköpotkiksella miehen kanssa kotiin ja hän toi minut alas ja lähti takaisin katsomaan Jonna Tervomaata ja Apulantaa, mitkä ovat hänen suosikkeja. Mutta, no niin, tämmöistä se on. 55-vuotiaana ei aina voi jaksaa enempää, mutta hauskaa on ollut. Huone 105. Moikka!